Terve vaan taas uudelle videolle. Ja niin kuin huomasit varmaan viime videossa, tai toi viimeaikaisessa videossa oli hiukset tosi pitkät. Mutta nyt mä niin sanotusti kraakasin tuon sivuun. Ja ei ollut muuten helppo juttu, ei ollenkaan. Meni aika partageeliä aika paljon meni, että sai näin piti tehdä, että sain iholle se ihan nui, ja sitten kuitenkin se meni pidemmän kaupan kautta, mutta sain se kuitenkin tehtyä, ja sitten suihkun kautta suihkuun saman tien siitä sai ihan näin. Mutta tällä välillä on reissusta on tullut, ja reissu meni ihan ok ja hyvin näin poispäin, ei mitään ongelmia, mutta oli se mukava tulla takaisin Kaustiselle, kotipaikkakunnalle Kaustinen, mutta ihan mukavaa oli, mutta on se mukava Kaustisella olla, ja nyt Kaustisen R-kioskilta kävi hakemassa tämän uuden Ulansi, en tiedä miten se lausutaan, mutta kuitenkin kävi hakemassa se on nyt paikalla näin, mutta varmaan jossain videolla tulee näkyviin vähän paremmin, minkälainen se oikeasti on. Mutta tosiaankin me tehtiin se mun tubettajakollegan kanssa ja hänen jenginsä kanssa niin sanotusti Kuopiossa video, ja syksyn seurueesta editoi ja tekee sitä videolle omia taikoja, ja siitä tulee myöhemmin video näin poispäin. Mutta sitä odotellessa, mä kirjoitan innolla, mikä siitä tulee, mutta ihan nyt uusilla videoilla, ja tänään oli töissä taas reissun jälkeen tuolla kauhtyöllä pienmaatilalla ja hoidin elukoita ja tilasin ja näin. Mutta oli kyllä hauska, kun siellä on semmoinen heinäautomaatti hevosille ja kahdelle aasille ja kaksi hevosta ja kaksi aasia. Otin nuo heinäpussit kantoon ja jätin sen tuon pihatouvi auki, kun kaikki hevoset tuli ja näin oli siinä ulkopuolella, kun mä näin ne. Ja mä niinku täytin ne kuitenkin, totta kai ne söi kuormasta niinku aina. Kuitenkin latonia niin poispäin, täytin automaattia näin, niin sitten menin pois ja sitten pomo sanoi, että sulla jäi sulle jotain. Mä ajattelin, tämähän mulla ei jäänyt, että hemmettiä, mitä tää tapahtuu oikein. Niin se sama, kun yksi aasi oli karannut livahtaa siitä pihatohoveista, niin se oli siellä ja se oli ihan rauha. Sitten no, minä vain täällä koton näin. Se oli semmoinen päivä. Loppujen lopuksi meni ihan hyvin, että ei mitään ongelmaa. Nyt odotan kello puoli kolmea tai vähän yli puoli kolme tai vähän vajaa puoli kolme, niin menen tuonne yhdelle vannoon iäkkäille ihmisille käymään ja auttamaan. Siellä on mun entisen pomokin on siellä näin poispäin, niin hän teki käyn tapaamassa samalle näin. Mutta ajattelin tällaisen video vähän niin kuin päiväkirjan tehdä jaksoon tässä näin, että ihan se oli tällaisella videolla ja nyt vain uutta suunnittelee kehittelemään, mutta kiitos kun katsoit tämän videon, niin olkaa taas kuulolla. Nähdään, moi!